verdad. Estamos en él. Täällä pitää ehkä valmistautua, niin mä otan mukaan tän tästä ja ton välipalaan. Lapsi on toimitettu kouluun. Ja mun täytyy myöntää, että kun on keskellä tällaisia ruuhkavuosia, niin ei oikeasti aina ehdi mitenkään liikkumaan, mutta mä kävelen joka päivä töihin. Superhieno ilma, aurinko paistaa. Nyt mä oon käynyt aamulla töissä ja nyt mä oon menossa 10 000 kuvauksiin. Vielä on edessä kaupunginvaltuuston kokous ja kaikki valmisteluja ja sit vasta pääsee kotiin. Kello on 8 illalla. Mä oon vihdoinkin kotona. Nyt mä vähän syön. Tää päivä alkaa ole pulkassa. En ehtinyt treenaamaan, mutta onneksi mä kävelin sekä töihin että pois. Sen verran turhamainen mä nyt olin, että mä en pesty pois meikkejä ennen kuin mä teen nyt tän heippa-klipin. Mutta nyt siis alkaa ole aika mennä nukkumaan. Hyvää yötä!